Arvoisat sotaveteraanien edustajat, tuleva ylioppilas, opettajat ja henkilökunta sekä oppilaat ja muu juhlaväki. Toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi lukiomme itsenäisyys- ja ylioppilasjuhlaan. Tänään juhlimme päivää, joka kantaa syvää merkitystä meille suomalaisille. Tämä päivä ei ole pelkkä liputuspäivä, vaan se on hetki pysähtyä. Voimme katsoa taaksepäin ja kunnioittaa maamme kulkemaa matkaa ja sitä, mitä kaikkea se on saavuttanut ja mitä sen rakentaminen on eri sukupuolilta vaatinut. 108 vuotta sitten Suomi sai itsenäisyyden. Sen jälkeen olemme rakentaneet Suomea isänmaaksemme jokainen sukupolvi vuorollaan. Siksi onkin sopivaa, että juhlimme tänään yhteistä matkaamme ja pysähdymme kiittämään menneitä sukupolvia sekä mennyttä ja nykyistä työtä, jota teemme itsenäisyyden puolesta. Kun tänä syksynä valmistelin puhetta, sukelsin samaan aikaan myös syvälle Väinö Linnan maailmaan. Lukiomme abiturienttien historiaprojekti on johdattanut meitä kaikkia Suomen historian käännekohtiin ja saavutuksiin, niihin hetkiin, jotka ovat muovanneet tästä maasta juuri sellaisen, minä se tänä päivänä seisoo. Kun luin täällä Pohjantähden alla trilogiaa, niin pääsin pohtimaan Suomen historiaa aina itsenäisyyttä edeltävältä ajalta läpi monien maamme suurien saavutusten. Trilogia avasi minulle Suomen kansan nousutarinan, sen taisteluineen ja saavutuksineen, ja sai minut pohtimaan kaikkea sitä, mitä kaikkea olemme saavuttaneet. Suomen tarina on menestys, joka näkyy paitsi sen taloudellisessa ja teknologisessa kehityksessä, mutta myös ihmisten hyvinvoinnissa ja yhteiskunnan oikeudenmukaisuudessa. Olemme tunnetusti maailman onnellisen maa, eikä se ole sattumaa. Itse voin myöntää, että on helppoa unohtaa jokapäiväisessä kiireessä, että onnellisuus, vapaus ja turvallisuus eivät ole itsestäänselvyyksiä, vaan asioita, joiden eteen on jouduttu tekemään töitä. Se työ alkoi itsenäistymisestä ja hyvinvointiamme on turvattu siitä lähtien esimerkiksi lakeja asettamalla. Vapaus on yksi arvokkain omaisuutemme. Se näkyy arjessamme joka päivä. Meille on annettu kieli, jolla puhumme, passi, jolla liikumme ja oikeus unelmoida ja vaikuttaa. Vapaus on mahdollisuus luottaa tulevaisuuteen, opiskella, tehdä työtä ja toteuttaa itseämme ja rakentaa omaa elämäämme. Enää meidän ei tarvitse uhrata itseämme taistelussa itsenäisyyden saamiseksi, mutta meidän tehtävämme on vaalia itsenäisyyttä elämässämme ja teoissamme. Suomalaista yhteiskuntaa ovat rakentaneet esikuvien suurmiehet, kuten Mannerheim, Runeberg, Lönnrot ja Snellman, mutta yhtä lailla tavalliset ihmiset ja heidän työnsä ja kokemuksensa. Kaikille yhteiset arvot, joita pidämme tärkeinä, kuten tasa-arvo, oikeudenmukaisuus, vapaus, rehellisyys ja turvallisuus, ovat syntyneet kansan yhteisistä kokemuksista ja pitkästä historiasta. Meidän tulee huolehtia lähimmäisistämme, tehdä hyvää yhteisöjemme eteen ja olla sinnikkäitä ja ahkeria. Menneistä vaikeista olosuhteista selviytyminen on vaatinut paljon, mutta se on myös koonnut kansakuntamme yhteen. Pitäkäämme siis huolta toisistamme, perheestämme, ystävistämme ja myös ventovieraista. Muistan vielä Väinö Linnan sanat, jotka kiteyttävät hyvin ajatukseni siitä, miten meidän tulisi suhtautua maamme perintöön. Lainaus. Ei se ole mikään pappilan maa, se on isän maa. Yhtäläisesti kuin kaikki muukin täällä, isä sen teki. Nämä sanat sanoo Alma Koskela kirjatrilogian lopussa,
kun hän viittää isä Jussin aikanaan kuokalla kaivamaan suopeltoon. Raivattu maa ei ollut kuitenkaan pelkkä peltoala. Alman sanat kuvaavat sitä, miten yhteisellä työllä ja sitkeydellä voidaan rakentaa jotain pysyvää, joka vastaisuudessa palvelee rakentajaansa. Samalla tavalla kuin pelto, isänmaamme on palvellut meitä yli 100 vuoden ajan ja tehnyt meistä vauraan, kehittyneen ja tasa-arvoisen yhteiskunnan. Haluan kiittää teitä kaikkia, jotka olette täällä tänään. Erityinen kiitos sotaveteraanien edustajille ja lämpimät onnittelut ylioppilaalle. Toivotan jokaiselle hyvää itsenäisyyspäivää.